Moi! Mä tiedän, että te ette ole tottunut näkemään mua tälleen meikittä näissä Livebooksin avausvideoissa, mutta mä ajattelin ensin, että mä laittaisin meikkiä. Mut sit mun pitäisi kuvata tänään Halloween-video, joten mun pitäisi ottaa mun norminava pois, joten liikaa ongelmia. Ja mä epäilen, että teistäkään kaikilla on täys tää linkki silloin, kun te avaatte teidän Livebooksin, joten deal with it. Tänään tuli Livebooksi. Ja se on tämmönen musta boksi, mikä tulee sulle kerran kuusta, riippuen toki sun tilauksesta, että kauanko se tulee. Eli on mahdollista saada, hetkinen, nehän muuttu. Eli siis on mahdollista tilata jatkuva tilaus, mikä kestää yhden kuukauden ja se maksaa 15,90 kuussa. Eli se tulee sulle niin kuin joka kuukausi niin kauan kunnes sä lopetat sen. Sitten on mahdollista saada se 3 kuukauden paketti, mikä on määräaikainen tilaus. Ja se on 47,70, eli se tulee sulle 3 kuukautta, sitten se loppuu siihen. Ja nyt uutena vaihtoehtona on sitten tämä 6 kuukautta, eli määräaikainen tilaus 6 kuukaudeksi, mikä maksaa sen 79,50. Eli siis se on ilmeisesti nyt sitten 6 kuukautta 5 kuukauden hinnalla, ja sekin on määräaikainen, eli se loppuu sen puolen vuoden jälkeen. Ja ilmeisesti nyt sitten kaikki näistä voi tilata kaverillekin, eli ei tarvitse olla välttämättä nyt se 3 kuukauden. Sellainen pikku päivitys tähän näin. Ja myöskin kattokaa tän kokoa. Siis tämähän on isompi kuin yleensä. Kauhean paksu. Mä en nyt tällä kertaa kuulu etukäteen, että mitä täällä voisi olla. Joten vähän on silleen, miksi tämä on näin iso? Vai onko mulla dementtia? Ah, mun yksi lempiväreistä. Violetti tai liila. Rysetti. Ja tietysti paketointi sen mukaan. Täältä tuli joku ihastuttava tuoksu ja täällä on nyt näköjään 5 6 tuotteesta niin tommosella uusi merkinnällä. Ja tämän nimikin on tämän kortin, että uusia tuulia. Nopeennettu kohtaus lähtee nyt. Syksyltä puhutavat uudet tuulet. Nyt haistavat kesän helteet. Vihreät lehdet vaihtuvat kauniin kellertäviin, hurmaannutaan luonnon tuoksuihin uusiin. Laitetaan sandaalit kaappiin, kaitetaan kumppanit esiin. Pukeudutaan lämpimästi syksyn sävyihin. Ihoja hiukset kaipaavat jotain uutta ja upeaa. Avataan muksisyy ja syksyn uutuksia ihastamaan. Päivitetään kosmetiikkahyllyt kylpyhuoneen, joita nyt löydät myös yhden klassikkotuotteen. Kokeile tuotteita rauhassa, ihastu ja nauti. Kerro meille, mitä tunsit ja lähetä vaikkapa sähköpostia asiakaspalvelu at livebooks.fi. Rakastaja ja onnollista syyskuuta poikotellen Sanna, Eija ja Emilia Livebooks-tiimi. Ja sitten täällä lukee, että PS. Boksista löydät Locketinen etukupongin. Locketin tarjoaa myös ohjelmiskulut velotukset verkkokaupassa tehdyn ostoksen yhteydessä. Ja joo, semmonen. Ja me avataan nämä. Jarr! Ja täällä on heti ensimmäisenä tämä. Onpas nätti kortti. Lahjasi. Saat huippusuositun CA-linjan jalkavoiteemme näyttämällä tämän kupongin vierellisessä myymälässä tai verkkokaupassa. Ja sitten täällä on koodi takana, mutta tämmönen kortti. Joo. Voi kun tää on kivan näköinen tää paketti. Ei hitto. Katsokaa tätä. Nää niinku mätsää nyt tähän paperiinkin täällä. Mielestäni tämä on ihanan värinen. Jaa! Ensimmäinen, mikä on tämä violetti. Aa, tää on lumenen. Ihana. Ihanan värinen purkki. Kattokaa sitä. Oho. Tämmönen. Ja tässä tää on läpikuultava. Lukee clear it up. Deep purifying wash face and eyes. Against spots and impurities. Step 1. Eli tää on varmaan joku parin stepin ohjelma ja tää on 150 millinen, tää näyttää ainakin täyskokoiselta. Ja etsitään tätä lumene. Syvä puhdistava geelipesu kasvoille ja silmämeikille puhdistaa tehokkaasti meikin liiallisen rasvaisuuden ja epäpuhtaudet ihoa kuivattamatta. Suomalainen Ratamo ja B3-vitamiini auttavat ehkäisemään uusien epäpuhtauksien muodostumista. Tuote jättää ihon mattapintaiseksi. Sopii rasvoittuvalle ja sekaiholle. Tuotteella voi poistaa myös silmämeikin ja tämä maksaa 6,90 € tämä puteli. Tämä vaikuttaa tosi kivalta. Mulla on sekaiho, niin kun en tiedä näkyykö se tässä, mutta tämä alue kiiltää erittäin paljon, joten tämä on siis minulle sopiva. Mikä ääni, anteeksi. Heh. Tää on ihan kirkasta tää aine. Mä jo odotin, että tää olisi ollut violetti. Mulla on aina käynyt. Apua! Tulee jotenkin marjassa tuoksu jostain syystä, mutta siis tää on tosi hyvän tuoksunen mun mielestä. Tai
voidaanpa kokeilla tänään. Sitten L'Oréal Paris. Oho, tämähän painaa ja tääkin on täyskokoinen, herra iästäs. Beautiful packaging you see. L'Oréal Paris Unifying Day Moisturizer. Kosteuttava päivävoide, joka tasoittaa ihon sävyä ja tekee ihon laadusta paremman antaen iholle luonnollista heleyttä. Voide kosteuttaa koko päivän ajan ja antaa raikkaan sametin pehmeän tunteen. 12,90€ 50 milliä. Tääkin on täysi kokoinen. Tänäänpäs avata! Vaikka mä en muuten tykkää pinkistä väristä, niin kyllä nämä paketoinnit on aina yhtä kauniita tässä värissä. Jarr! Ui, kun tää on nätti, ei hittolainen! Miksi mun kaikki purkit ei voi olla tän näköisiä? Kattokaa nyt, kuin nätti tää. Oh my god. Tää on niin... Mä voisin tehdä tälle koko päivän, joo. Tämä on hitusen pinkihtävää, tämä ainekin. Vähän on jotenkin ruusunen. Tai joku semmonen... ukkaistuoksu. Ja yksi hyvä asia siinä, että minulla ei ole meikkiä, on se, että me voimme tehdä näin. Koska tämä on päivävoide ja nyt on päivä. Ainakin ihan miellyttävän tuntunen. Kasvoilla se ei saisi tuoksuakaan kauhean kovasti, ettei tule mitään semmoista migreeniä tai mitään herkemmin. Se on erittäin kiintoisaa katsella, kun nainen rasvaa itteensä videolla. Sitten taas. Ei vaan, maailma. Nähdään jotain. Yes. Next one. Aha. Tätä mä en tiennytkään. Eli ilmeisesti Katy Perryltä on nyt tulossa uusi hajuvesi, tai on tullut jo. Ja tää on Royal Revolution ja sininen pullo. Ja mähän tykkäsin ihan sairaasti siitä Katy Perryn ekasta hajuvedestä. Mä käytin sen loppuun jo ja niin kuin se oli aivan uskomatonta, mä rakastin sitä. Eli näiden mukaan mun pitäisi tykätä tästä. Mitäs täällä suomen kielessä? Syyskuussa 2014 lanseerattavan Katy Perryn uutustuoksu Royal Revolution on vastustamaton raikas sekä hieman makeahka ukkaistuoksu. 34€ maksaa sit se tuoksu, mutta kun toi raikas sana ei ole ikinä mun hajuvesisanaston kärjessä. Ja ei perse. Tämä korkki minä vihaan. Ja nyt kun mä oon rasvannut mun naaman, niin arvakkaan saaks mä tätä auki. Maybe. On tää makeempi kuin mitä yleensä nämä raikkaat tuoksut on. Tää on semmoisille ihmisille, jotka ei tykkää niistä överimakeista, mut kumminkin vähän makeista. Seuraavana täällä on tämmönen erittäin tutun näköinen purkki Elnetiltä. Eli Elnet's Volume Excess, ei Express. Tuuheutta ja rakennetta antava hiuskiinne. Legendaarinen Elnet-kiinnitys nyt rakentaa rakennetta antavalla koostumuksella, joka luo hiuksiin runsautta ja tuuheutta. Hiuskiinteessä on uusi raikas tuoksu ja helppo harjata pois. Se tuoksu vai tämä lakka? Varmaan tämä lakka. Ja 2,85€ 75 milliä. Eli tämä on juurikin se koko. Eli 2,85€ tämä maksaa. Tässä on leopardi kuvio täällä. Tele. Animal. No. How the... Okei. Okay. Onpa jännä. Tää oikeesti tuoksui ihan sikkehyvällä. Mä muistinkin, että näissä taisi olla aika hyvä tuoksu. Ostan kyllä varmaan tätä sitten jostain hyvää. Uusi lempparilakka. Mulla on nimittäin nyt semmonen lakka, mikä on kyllä hyvää, mutta haisee ihan selle. Tää on itse asiassa mennyt aika hyvin mun ihooni. Ei oo enää oikeastaan ollenkaan rasvanen. Sitten täällä on nyt sitten tämä Loctin Hand Cream. Jaha. Karite Shea. Lempi tuoksu multa Body Shopilta ainakin tämä Shea. Ja mitäs täällä lukee?
Shea Butter Hand Cream. Erittäin kosteuttava ja ravitseva käsivoide, joka sisältää 20% sheavoita. Voide imeytyy nopeasti ja jättää iholle miellyttävän tuoksun. Bestseller tuote. Ja 150 milliä maksaa 24 euroa, mutta tämä nyt selkeästi ei ole 150 milliä, vai mitä? Laita tätä auki. Jaha. Tämmöstä töhnää. Aika paksun olosta heti eka. Suurin piirtein sama tuoksu. Meillä on ehkä vähän makeempi body shopilla, mutta suurin piirtein sama tuoksu. Ihan jees. Sitten täällä on vielä viimeisenä Nivean Lip Butter Blueberry Blush. Ja mä oon himoinnut näitä ihan vaan tämän ulkonäön takia aina kaupassa, mutta sit mä oon silleen, sä et tarvi tommosta. Sulla on 50 000 huulirasvaa. No tämähän aukesi helposti. Sitten mä oon vaan aina kävellyt ohi. Ui, tää on niin söpö. Mä kestä. Tää on tämmöstä violetin väristä tai tämmöstä pinkittävää. Tää tuoksuu ihan mustikalle. Uusi myös hemmottelevan herkullinen Nivea Lip Butter Blueberry Blush huulivoide on tämän syksyn uutuus, joka sisältää kosteuttavaa sheavoita ja manteliöljyä sekä mustikan aromia. Ja tää on 3,45 €. Tää on aika kiva boksi. Nyt kukaan muu ei voi käyttää tätä, koska et on jo huulen tänne. Kamelinilme. Hyvää perus. Huulirasvaa. Ting. Nyt on kyllä pakko sanoa, että tykkäsin tästä boksista erittäin paljon. Yleensä mä en tykkää, jos on näin paljon kaikkea ihohoitoa, koska mä aina odotan niitä meikkejä niin paljon. Mutta jostain syystä mulla on nyt tällä hetkellä semmonen fiilis, että mä tuun käyttää näitä kaikkia, paitsi tuota käsivoidetta, koska niin kun en näe mitään vikaa kyseisessä tuotteessa. Mä vaan en tuu käyttää sitä, koska mulla on niitä body shopin juttuja. Joo. Enpä oikeastaan osaa sanoa mitään muuta kuin, että tykkäsin tästä boksista erittäin paljon. Kiitos kun katsoit ja kerro ihmeessä taas, jos teillä on eri tuotteita, eri makuja, eri sävyjä, ei sävyjä. Please tell me. Ja ei mitään, nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Mutta katsokaa nyt kuinka nätiltä ne näyttää sillä, ette te näe mitään, mutta ei se mitään. Sitten vähän venaillaan tätä imeytymistä. Because I can do shit. Mä oon nyt kuulkaa niin rasvattu, ettei toista. En mä voi sanoa näin. Pahoittelen, että mä oon koko ajan pois tarkennuksesta, mutta kun... Niin. Mä yritän käyttää tätä blackout-sävyä tästä paletista. Eli se on toi tossa.